Hei! Tällä videolla tehdään pieni verbitesti. Valitse oikea verbi. Minä tiedän, pidän, tunnen. Valitse oikea verbi. Pidän. Minä pidän hänestä. Hänet hyvin. Osaan. Pidän. Tunnen. Valitse oikea verbi. Tunnen. Tunnen hänet hyvin. He tietävät, tuntevat, osaavat. Valitse oikea verbi. Osaavat. He osaavat suomea. He osaavat, tietävät, tuntevat. Valitse oikea verbi. Tietävät. He tietävät, milloin kurssi alkaa. Hän tietää, tuntee, osaa. Valitse oikea verbi. Osaa. Hän osaa 3 kieltä. Naapurisi. Pidätkö? Tunnetko? Osaatko? Valitse oikea verbi. Tunnetko? Tunnetko naapurisi? Oikein hyvä. Hienoa. Hei hei.